Kun eksyy ummikkona vieraalle paikkakunnalle, on syytä hankkia itselleen asiantunteva paikallisopas. Jos ei nyt mikään henkiopas, niin ainakin sellainen, joka tuntee hyvin maaston. Ja sellainen yleensä löytyy marketeista, toreilta tai vastaavista kauppakeskittymistä. No mutta. Moi Tarja. Jens. Moi moi. Onko kiireitä vai ootko ihan vapaalla aikataululla liikenteessä? No ei, tällä hetkellä tietysti puhelimeen vähän tuossa puhuin, mutta ei semmoista. Anteeksi, mä oon stadista, mulla ei ole käytöstapoja. Mutta ajattelin, että joskus sä voisit paikkakuntalaisena hivenen tutustuttaa mut Kymenlaakson nähtävyyksiin. Oikeesti niin menisit luottaa mun arvostelukykyyn. Eikö sitä aika hyvä avausrepliikki ole kuitenkin? No niin, no minne? Siis ennen kaikkea mua kiinnostaa Kouvola. Aha. Tuo rautateiden vilkas solmukohta. Aha, okei. Eli jos ei tunnu mahdottomalta, niin lähdetäänkö katsoa, olisiko parkkipaikalla joku mukava kulkupeli, jolla päästä Kouvolaan? Vitsi. Hetikö? Nytkö? Nyt heti, saman tien jos on. Mahtavaa. Sulla on aika asiallisen oloinen Nissani. Ihan sellainen tila-auto. Melkein mulle tulee sellainen olo, että sun kaltaisessa maailmantähti ansaitsisi yleiskäyttöautoksi jotain härskimpää, räväkämpää, näyttävämpää. Josta me pääsemme siihen, että mä erittäin mielelläni näkisin sut tällaisen leveillä läskeillä varustetun AMG-mersun ratissa. Ihan mieletön juttu oikeesti. Tuntuisiko ajatus mahdolliselta? Tuntus oikein lämpöiseltä. Eli paitsi että mä saan oppaa, niin mä saan myös kuljettajan. Wow. Oho, oot se tosissaan? Mä en oo ikinä tällaisella ajellut. Kun automaatilla lyö kaasun pohjaan, tapahtuu niin sanottu kickdown, joka käytännössä tarkoittaa joko vähän maltillisempaa nykäisyä tai sitten semmoista tunnetta, tässä tapauksessa lyödään moukarilla selkään. Kokeillaanko me jossain semmoista moukaria? Mun mielestä ihan ehdottomasti kokeillaan. Lyöppäs oikein kunnolla. Wow, ei juma! Vitsi! Mä oon ihan unessaan! Tiedätkö mitä, Tarja? No. Kouvola tarvitsee meidän apua. Tämä on siis huhujen mukaan ennen ollut vilkas kaupunki, sellainen dynaaminen ja kasvava paikka, jossa kauppa on käynyt ja ihmiset on vaurastunut. Mutta nyt tää on vähän niin kuin ollut hiipumaan päin koko homma ja eihän tää nyt kauhean dynaamiselta näytä. Vai näyttääkö? No ainakin tälleen näin niin kuin vesisadepäivänä niin välttämättä nyt ei näytä parhaita puoliaan, mutta... Niin. Me olemme muutosagentteja. Mä ajattelin haastaa sut sellaiseen leikkimieliseen kilpailuun, jossa pitäisi kuvata minuutin mittainen mainosvideo Kouvolalle, jonka tehtävänä olisi houkutella kaikki matkailijat, etenkin automatkailijat, tänne Kymenlaakson unohdettuun helmeen. Yes! Saisi käyttää tätä kameraa sekä sitten tätä räyhäkästä benssiä työvälineen. Ja tähän kaikkeen olisi aikaa 1 tunti. Voi tekniikan ihme lapsi. Otatko haasteen vastaan? No totta kai otan. Kättä päälle. Kyllä. Tunnin kuluttua nähdään Oikeustalon pihalla ja sitten Kouvolan kaupungin edustaja tulee arvostelemaan ja katsomaan, kumpi on parempi markkinaihminen. Naiset ensin. Aha. Hyvää matkaa, bon voyage. Thank you. Mä lähden haistelemaan noita hyasintteja. Tässä näemme Kouvolan teatterin. Oikein hieno teatteri. Missä tässä on zoomi? Joka tapauksessa. Haloo, hetki. Kyseessä on Kouvolan jäähalli, jotenka Kouvolaan kannattamaan. Hei, älkää karatko. Mikä on parasta Kouvolassa? Täällä on hyvät mahdollisuudet tehdä kaikkia harrastustoimintaa. Ukkivaa asfalttia. Isänmaallisia, rehellisiä ihmisiä. Panna luistoneesta pois päältä. Kouvola on logistinen solmukohta. Henkilöliikenteen ja tavaraliikenteen sykkivä ja verevä keskus. Viimeinen niitti.
Kouvolassa on monia mutkattomia paikkoja, joista yksi on suomalaisen renesanssin erän mukaan nimetty Speden Saluuna. Lähden siis Kouvolan yöhön. Lähde sinäkin. Siellä tavataan. Aktiivinen kuvaustuokio on takana päin. Nyt olisi aika katsoa mitä syntyi. Tuotokset on lupautunut arvostelemaan Kouvolan kaupunginjohtaja Aimo Ahti. Tervehdys. Hei hei. Hauskaa, että pääsit paikalle. Minkälaisia odotuksia sulla on nyt näiden tekeleiden suhteen? No minä uskon, että ne edustavat varmaan maailman huippuluokkaa. Saapa nähdä. Tässä joka tapauksessa lähdetään liikenteeseen. Ensiksi on neiti Turusen käsitys. Ja se on joo. Siellä oli meidän teatterissa ensi illassa ja minä pikkusen kyllä katosin kartalta. Se on vähän Nyt mennään nopeasti ja siellä on enempikin. Minä vähän sekoilin tässä. Joo. Mä oon aina sanonut, että Kouvolassa on hirveän ystävällisiä ihmisiä, mutta nyt... Hei, älkää paratko! Nyt minä kyselin tässä. Sinä olet tässä tehnyt kyselyä. Galluppi. Mitä mieltä olette Kouvolasta? Elikkä sellaistakin täältä löytyy. No niin, ja sitten taitaa olla meikäläisen tekele. Aha. No niin, siinä ollaan Kouvolan aivan ydinkeskustassa näkyy Kauppaa ja kulttuuria. Joo, hyvin alkoi. Ja sitä kaikkea tarjoaa sinulle Kouvola. Tulee kyllä erittäin kovaa faktaa Kouvolasta nyt. Kippis. No nyt sitten kun nämä molemmat tuotokset on nähty, niin Aimo Ahti, sinulla olisi tehtävä valita niin kuin kaupungin isän näkövinkkelistä, että kumpi näistä kuvaelmista polttaa tehokkaammin mielikuvan tästä kauniista paikasta ihmisen sieluun. Sinulla oli erittäin hyvin tuotu esiin tämä Kouvolan logistinen keskus, mutta täytyy sanoa, että Tarja taas toi paremmin esiin sen vihreyden ja kaupunkimaisuuden, mitä meillä on, elikkä Tarja on voittaja. Oho, kiitos. No, eipä siinä mitään. Tarja, iso onnittelu. Sä pesit mut 6-0. Dankeschön. Bitte. Mersuhan on hieno auto, mutta siinä on yksi semmonen ongelma, nimittäin täällä Suomessa, että se on arjessa kiinni. Jos nyt ihan vakavasti puhutaan, niin sä tarvitsit jotain sellaista, jonka avulla jalat vois nousta tukevasti ilmasta irti. Jaa. Näin tuossa. McDonnell Douglas 500D/E helikopteri. Mitäs tästä tuumaa hän? Eikä mun tarvitse ajaa sitä. No katsotaan mitä kuski sanoo, mutta jos ensin kokeillaan takapenkkiä. No niin. Tiukkien valintojen aika on taas läsnä. Mitä pitäisi tehdä, kun pitää miettiä, että jatkaako elämäänsä helikopterin kyydissä vai sitten tämmöisellä AMG-mersulla vai pitäytyykö omassa Primerassa? Tarja Turunen vastaa tähän kysymykseen nyt. Nyt äkkiä ja heti nyt. No aika paljon se mersu miellyttää. Tosi paljon. Hei Tarja, paljon kiitoksia, että pääsit käymään. Kiitoksia. Mahtavaa, että Aivan ihana. pääsit paikan päälle ja Kiitos. turvallisia kilometrejä. Loistavaa, siis vitsi, tää on ihan niinku unelma nyt, kyllä tässä taas yksi toteutui sellainen. Kiitoksia kovin paljon teille kaikille, että olette tälläkin viikolla mukana ajoneuvoksen kyydissä. Kun viikon kuluttua kohtaamme, luvassa on jälleen korkeaoktaanista polttoainetta, taloudellista ajoa ja kaikkea muuta kivaa. Mutta nyt paluu siihen, mitkä ovat oikeasti elämässä niitä hyviä ja tärkeitä asioita. Nimittäin helikopterikyydit. Lähikaupassa taksi.